No niin, purin sitten tämän ja mitäs siitä saatiin? No, paristopidike. Tää menee 2 tällaista. Yhdessä ei ota niitä. Eli täytyisi olla 2, eli 6 volttia antaa toi. Tai menee. Sitten infrapuna ledi, jonka mä muuten näytän nyt. Mähän en sitä itse nyt näe muuta kuin tästä kamerasta. Eli kamerat siis tosiaan näkee infrapunan. Kattokaa tätä. Mä en tätä paljon silmin näe. Mutta kamera sen kyllä näkee. Näkee itse varsin hyvin. Eli jos on niinku valvontakamera. Ai että kun on siisti. Mä katon tästä kameran ruudusta. Ai miten sun sormi näyttää. Niin eli jos valvontakamera kaupassa. Jos nyt haluat ryöstää jonkun kaupan, etkä halua jäädä kiinni. Tämä eipä sanotakaan näin. Mutta siis, jos teet sellaisen hatun, johon tökkää näitä infrapunaledejä hyvin tiuhaan, niin siinähän käy niin, että sua ei nähdä ollenkaan. Tai näkyy vaan tällaista. Samahan on kaukosäätimissä. Katos, jos mä näytän. Vaikka sitten tämä. Tää tosin ehkä näkyy hiukan heikosti. Tää on kyllä senkin ihan hyvin näkyy. Eli tää play-nappula tekee tällaista. Tai tää kaukosäätin ilmeisesti vetää vähän tällaista alemman taajuista juttua. Mutta siis hyvin jännä on tämä infrapuna. Eli sitä ei. No nyt se sitten otti. Sitä ei niinku paljon silmin näe, mutta kameralla näkee. Joo, näistä kytkimistä niin en mä sit niitä saanutkaan irti. No jotain halpispintaliitosjuttuja, jotka hajos heti kun niitä yritti ottaa. Tän kun mä yritin ottaa, niin tästä pullahti näin ylös. Ja nyt on noilla pihdeillä sullattu paikalla. Joo, 50 senttiä näistä ei kyllä ole paha hinta. Tämähän maksaisi normaalisti Bevekissä jo se 50 senttiä. Nyt kun saa parista pidikkeen, niin ei paha kauppa. Joo, tällaista.